Ja tervetulemas tänne Kaakkuris Perho Vesis, kokki kolminaist. Tänna laittasimmast juhannustorni ruha valas, julma katerni. Ryhä valas ollut viikin vakum, 5 kuukauden ja haiskun vanha villasuk. Vanhus ol pari parast. Sailumi sainos, mitä tulee tähän ryhä valas. Olles, pistä sinne. Hopeinen tiili. Tuline mansika. Emant karkoti. Saltis. Talling villa lehmä piim. Pikkas mörterni. Vanhus väri parast. Liim laitas pikkas tohon kala päällä, pysys parempi väri paikolas. Joulumäk ja tern. Kyytipoik meil täs ryhävalas videol on kipparkal perunamuus ja näyttäs samast kui perunakeitta ja kuoris. Ja kaikki muista sit koton vielä otta 5 sibali, sillä tulle ruokat rippi paras. Mutta muistain tammosil makumatkoil pitää ol takaportti mukan. Meil ol tääl naapuris isoskaari pyörivän lohipallero takaportti. Tere tulemis katsomisvalas, lähdemme katsastusasemme. No niin. Otetaanpas vähän pakkia takaisin sillä Tallinkilla tänne Suomen Languagein puolelle ja aletaan värkkäilemaan tästä 5 kuukautta vanhasta lohesta. Tuommoista aurajuusto, chili, annosta, mikä on ollut aika hyvä reseptiuni. Tässä kun vähän näitä erilaisia uunilohisysteemeitä viritellyt kesän aikana saaduilla bukilohilla. Mutta ensimmäisenä tosiaan on pakaste sulateltu ja sitten mä oon siihen vetänyt tommoset ihan kunnon viilot aina. Se on tarpeeksi sulanutta saisendaalia ollut ja sitten siihen suolataan karkealla tai hienolla suolalla semmonen oikein janottava kerros. Sitten mä oon siihen tuikannut ton limen päälle ja tällä sitten tehnyt jonkun tällaista esikypsyttelyä tai mitäliä maustamista sille kalanpalaselle. Ja siihen vielä vähän pipparia pintaan sitten sillä lailla sopivasti, ettei niin kuin jää mitään epäselvää. Tämä lime-pippuri-homma tuli joskus Malediiveillä todettua hyväksi, kun siellä kaikki kalat vedettiin samalla stylella läpi. Ja siellä myös tuota chiliä vähän käytettiin niihin kaloihin sillä lailla reippaanpuoleisesti. Saatiin sitten kaikki kalat maistuu hyvältä. Mutta tässä sitten kotimaiseen loheen vedetään sitä samaa systeemiä. Eihän tämä nyt mikään vallan uusi innovaatio on ja rannassakin on kuullut. Tämmöistä porukka tekee. Mutta tässä on pari tuommoista kohtuu pitkää chilipötköä sitten pilkottu ja vedetään ne tuonne lohenpala viiltoihin. Ja tämä ei ollut mikään kaikkein tulisin chili, kun sormet ei ruvennut sillä lailla kirveleen, niin se on ihan pehmeätä kama. Mutta siinä pohjat. Ja nyt mä oon sen antanut yleensä tässä vaiheessa sitten vähän tekeytyä. Pistää vaikka jääkaappiin, sen muheutuu sitten joksikun aikaa. Ja sitten jossain vaiheessa siihen tuikkaseen noi ruohosipulit päälle. Tehdään semmoinen oikein kunnon nurmikko siihen päälle, että varmaan saadaan sitä sibalin makuakin sitten siihen kötöstykseen. Oi oi, se rupeaa näyttää oikein kunnon viidakolta. Mutta sitten vielä siihen tuommoinen kultakimpale päälle. Tällähän kyllä karkottaa sitten vaikka minkä näköisen mau vanhasta kalasta. En tiedä, toimisiko jopa vähän tummemmalle konnallekin tämmöinen aurajuusto kuorrutus. Ja tämähän takaa myös sen, että sitä voi syödä vielä pari päivää tämän ruoanlaiton jälkeenkin, että siinä on tuommoinen kunnon aurakökkö päällä, niin varmasti makua riittää. Ja tällä annoksellahan ei sitten varmaankaan tavoitella mitään sydän- ja verisuonitautien ehkäisyä tuon kala D-vitamiinipitoisuuksilla, vaan tämä on enemmänkin ehkä se meno sinne sydän- ja verisuonitautien poliklinikalle. Ja se myös varmistetaan sillä, että siihen tuikastaan vielä tuommoisen muutama desi kermoa siihen kyytipojaksi, ettei vaan tule sitä kalanmakua sieltä pohjalta läpi. Ja sitten siihen vielä pippurilla tuommoinen kevyt
kevyt kerras tuommoista pölyä siihen ja vähän voi tuikkia sinne kermaan sekaankin, niin sitten tulee vähän niin kuin kastike siihen oheen sitten samalla. Toi kala, mistä ruvettiin värkkää tätä ruokaa, oli tuommoinen rapea 15 kilonen. Siitähän tulee sitten vähän paksumpaa filettä ja sen paistamisessa tulee omat kikkeliskokkelisprobleemat. Ja tässä noin puolen tunnin jälkeen kattelin vähän se, että kuinka se kala on ruvennut kypsyä ja sieltä sitä sushia paistaa. Vielä vähän välistä, jotenka sen saa pistää sitten takaisin uuniin. Ei muuta kuin sinne vaan ja tsoran oikkelit. Sitten kattellaan taas 10 minuutin päästä, että miltä se näytti. Ja tällä kertaa se rupesi näyttää kohtuu kypsältä. Ja semmoistakin on tullut vähän tässä harrasteltua, että mä oon sitä pikkasen sitten avannut sitä kalaa sitä keskeltä ja lapioinut sinne kermoakin jopa sinne väliin. Ja sitten vielä sen jälkeen pikkasen laittanut sitä uuniin miettiin ja tehnyt sitten vaikka se perunamuussin siinä välissä valmiiksi. Perunamuusikuviohan oli tosiaan tämmöinen pinaattiversio. Ja se on tuossa aloiteltu jossain vaiheessa ohessa sitten valuttamalla nämä pakastepinaatit kuivaksi. Eli on pistetty siivilän päälle pari pussillista pinaattia sulaa. Ja sitten jossain vaiheessa, se on oikein sulan olosta, niin painellaan sitten vielä lusikalla noita mehuja pois. Ja tällähän koitetaan sitten ehkäistä sitä, ettei siitä perunamuusista tuu ihan velliä ja liikaa mene siihen nesteitä. Ja sieltä tosiaan sitä nestettä irtoaa ihan reilusti. Jotenka tämä ei ihan turha toimenpide ole. Ja tuosta voi vaikka vodkalla tehdä semmoisen pienen kipparikallepaukun, jos haluaa. Up to you. Tässä sitten vaan tosiaan tykitellään noin perunamuusiseti kondikseen. Jauhosta perunaa on käytetty. Ja sinne sitten vaan pistellään vähän tuommoista, tässä nyt on maitoa, esilämmitettyä maitoa pistetty sinne pikkuhiljaa lisää. Sitten vähän painellaan ja katellaan, että minkälaista kökköä sitä oikein rupeaa tulee. Sitten on lämmitettyä looraa tuossa. Kultalooraa menee sinne. En tiedä montako rammaa on. Mä en näitä ikinä mittaile, kun en mä ole mikään hauen kalastaja virallisesti. Sinne vaan sekaa. Sanotaan vaikka 4 ruokalusikallista ja sitten taas painellaan ja katsotaan, mihin se rupeaa muodostuu ja lisää maitoa perää. Sittenhän se alkaa muusiutua ihan näppärästi. Sitten kun se on tuommoista kohtuu hömmennettyä se muusi, niin ei muuta kuin kipparikaalen soosi tsekaa ja sama geimi päälle. Sekoittelua taas jonkun matkaa ja katsotaan, että se rupeaa muuttuu tasaisen vihreäksi, ettei tule sitten olganeidillä mitään valittamista tästä kipparikallen annoksesta. Ja siinä sitä on vihreätä tatinaa. Sitten suolatsekki, koska tässä ei ole vielä laitettu mitään muuta kuin keittoperunoihin suolaa. Ja suolaa, enemmän suolaa ja simsalapim, siitä tulee sitten semmoinen taika-annos, kun kunkin suolan maku vaan sen kestää. Sinne nyt meni taas tommoinen reilu ruokalusikallinen ainakin. Ja taas sitten möyhennellään ja tasotellaan se suola sinne sekaan. No niin, siinä alkaa ole. Siinä alkaa ole ja ei muuta kuin kökköä vaan lautaselle. Oikein sopii väriin tuommoinen ysäri lehtilautanen ja sitten siihen vielä rempastaan joulumäkkikalaa vähän oheen. Ja ei muuta kuin testailee, että miltä se oikein maistuu. Tämmöstä. Kokkailua täällä Kaakkurin Fly Ranchillä. Tämä on nykyään perhopesä, kun tuli uusi studio pystyteltyä tuohon vähän naapurin puolelle, niin se on semmoista. No ei, se pitäisi alkaa olemaan
herra valmis sitten tämmöiseen vanhan lohen makutestiin. Tosiaan ottakaa nää ison kari hätävarat sitten siihen viereen valmiiksi, jos tää menee ihan susille tää koko soppa. Otetaan ensimmäiset maistiaiset. Onko tarpeeksi tulista? Joo. Uusi on ainakin ihan törkeä hyvää. Mitäs tää meidän laksi sanoo? No. Kyllähän tää voisi pistiästi pistää vaikka jenkkimainokseen tää lohen koostumuksen. Mutta kyllä täällä ihan kohtalainen maun palautus saatiin aikaiseksi täällä chilillä ja suolalla ja pippurilla ja ruohosipulilla. Ja toki se limekin tekee siellä sen oma kivan pikku tempunsa. Suosittelen kokeilemaan vähän tuoreemmalla kalalla kuin mitä tää nyt oli, mutta kyllä tää melkein voisikin vaikka kavereillekin syöttää, että ihan jees. Täytyy palauttaa karille nää. Se on lohipyörykä. Sanoo, että buenos dias. Ei muuta kuin moratsion kreit vaan ja pistäkää ihan useampi lusikka soppaa tai soppalusikka.